Olen aina yrittänyt parhaani. Yrittänyt sovittaa kaikki riidat ja tulla toimeen kaikkien kanssa. Nyt tuntuu, että se kaikki oli turhaa. Valintani veivät minua poispäin kaikesta, mitä rakastan. Huomenta. Muistutko sen vanhan riidan, mikä meillä oli? Miten sen voi unohtaa? Niinpä. Kauanko siitä on? Noin vuosi, kai. Miten me silloin tajuttu, että ne rotat taas on just meidän seinien sisällä? Ja mä kuulin, että täällä kummittelee. Oliks rankkaa eilen töissä? Samanlainen kuin muutkin päivät. Siivosin taas koko toimisto yksi. Olit sä taas siellä ihan yksi? Joo. Sellaista se siivoja elämä on. Yksinäistä. Ainakin siis töissä. No, mäkin oon päivystymässä illan tänään. Arvaan mitä? No? Mä rikkoisin vaikka käteni, että pääsisi sun luoksesi. No voi miten romanttista. Mut älä. Älä please. Tiedätkö, mä katsoin tätä meidän keittiöä. Ja mä mietin, että me voitais sisustaa tää uusiksi. Ja maalata. Vihreäksi. Mitä? Vihreäksi. Maalataan vihreäksi. Vihreä. Kuulostaa ihan hyvälle. Hei, onko sulla mitään tekemistä nyt aamusta? Ei ole mitään suunnitelmia. Lähdetäänkö kahville? Kahville? Aamusta? Joo. Unohin nostaa kahvia. Unohit ostaa kahvia? Unohin nostaa kahvia. Miten se on mahdollista? Kahvihan on päivän tärkein juoma. Tärkein juoma? Niin. Ilman sitä ei jaksa. Mulla on jaksaminen aika monesta muustakin asiasta kiinni kuin kahvista. Ja kahvi on osa jaksamista. Ja kahvista puheen ollen. Lähetäänkö? Lähetään vaan. Noniin. Sen mä sanoin silleen, että se voi niinku tehdä sen, tiedätkö, ihan itse. No tekikö? No ei. Ei tietenkään. Se on vähän niinku semmonen haamu, että se niinku on siinä ja sit se haamu on pois. Te voi verrata työkaveria haamuun.
No se tulee kerran paikalle ja sit se lähtee. Mitä jos se kahvikin vaan katos? Katoavaa kahvia. Tuskin. No ei sitä tiedä. Monet asiat katoavat nykypäivänä. Lentokoneet, ihmiset, joskus jopa saaret. No niille kaikille löytyy ihan looginen selitys. No niinhän ne väittää. Ketkä? Uutiset. Musta tuntuu, että sä tarvit nyt kahvia. Joo, mä tarviin kahvia nyt. Joten ehkä me voitais tästä mennä. Nimenomaan. Meidän pitäisi tulla tänne useammin. Saatais rauhoittua ja ei tarvitse ajatella kotijuttuja. Hei, mikä on? Voitais lähteä kesällä johonkin matkalle. Siis mitä? Amanda, hei, oot sä ihan ok? Sä tulee jotenkin tosi outo tänään. Mitäs kertoo sulle yksi juttu? Siis mitä? Oli mitään. Unoha. Hei, kyllä sä mulle voit kertoa. Et oo tosissas. Sä olisit suoraan voinut näyttää mulle tän. Sori. Mut kun mä tiedän mitä sä meinaat sanoa, lähtisit nyt edes mun mieliks tonne. Sä tiedät, että mä en lähde. Sä tiedät mitä viime kerralla tapahtui, kun mä olin siellä. No ei se nyt ollut niin pahaa. Mikäs sinä sanoitkaan olevasi ammatiltasi? Siivooja. Vai siivooja? Miten minun tyttäreni on tuollaisen alhaisen miehen löytänyt itselleen? Äiti. Kunhan sanoin. Jos puhutaan vaikka jostain muusta. Kerroinko mä, että me ollaan lähdössä Kallen kanssa kesällä Afrikkaan? Mene Teuvon kanssa. Mitä? Niin. Mene mieluummin Teuvon kanssa. Teuvo kyllä maksaa koko matkan. Äiti, sä tiedät, että mun ja Teuvon suhde on ollut jo monta vuotta ohi. Rakas lapsi, kun se ei ole ohi ennen kuin minä niin sanon. Missäs Teuvo on? Luulin kutsuneeni hänet tänne. Unohda se Teuvo jo! Kyse on sun lapsesta. Kalle, älä. Ja kyse on naiset, ketä mä rakastan. Amanda on munkaan onnellinen. Jos siis sen onnellisuuden on sulle mitään väliä. Miten sinä voit sanoa minusta noin? Tuollainen sekasikiö olisi pitänyt jättää sinne, mistä sen olet löytänytkin. Äiti! Kalle on oikeassa. Mä rakastan sitä ja millä muulla ei ole väliä. Mistä sä voin vaan hyväksyä sitä? Miten sinä voit rakastaa tuollaista villiä? Joo, Kalle, oota mua. Tää oli virhe tulla tänne. Hei. Älä välitä siitä, mitä mun äiti selittää. Vaikea olla kuuntelematta. Jos sä nyt vielä hetken jaksat olla. En pysty. No okei. Ehkä se meni ihan niin hyvin. Ihanko tosi? Mut mä lupaan. Tää kerta on erilainen. Ai sä lupaat. Hei, aloiteta tätä taas. Miksi sä voi mennä sinne ilman mua? Se ei oo sama ilman sua. Niin, ne ei voi pilkkaa mua. Ei. No, joo. Mut mä tarviin jonkun sun kaltaisen. Mun kaltaisen? Onko mä jotenkin erilainen? Ei. Ei, sä nyt käsit. Kyllä sä tiedät, mitä mä tarkoitan. Niin tiedän. Hei, et sä nyt voi tolleen lähteä. Olen pahoillani. Mä oon tosi pahoilla. Älä.
Tää on masentavaa. Miks et sä vaan mennä sinne ilman mua? En haluu. Et halu. Miks sä teet tän? Ei oo muuta vaihtoehtoa. Ei oo vaihtoehtoa. Sulla oli vaihtoehto. Niin oli sullakin. Mulla ei ollut mitään vaihtoehtoa. Sä tiedät, että mä en voi jättää menemättä sinne. Syy. Mikä? Ei mikään. No kyllä nyt jokin on pielessä. Kaikki on ihan kunnossa. Kyllä siltä näytä. Kotona ongelmia. Joo, totta kai.
Joko on parempi olla? Kerrohan nyt. Mitä oikein kävi? En halua. Kotona olevilla ongelmilla sä varmaan tarkoitat Kallea. Meille tuli erimielisyyksiä. Mistä? Pyysin häntä perhejuhlaan. Joo. Hän kieltäytyi. No sehän nyt saattoi jo arvata. Varsinkin kun muistelee sitä, mitä viime kerralla tapahtui. No se viime kerta oli ihan mun äitin vika. Älä nyt äitiä syytä. Syytä vaan ihan itteis, kun palkkasit väärän miehen. Mitä vittua? Mitä toi nyt tarkoittaa? Voit syyttää ihan itteis, kun valitsit Kallen. Sä petit koko perheen maineen. Mä tiedän, mitä sä yrität. Mä en yritä yhtään mitään. Lopeta! Mitä sitten? Mitä soittaa Kallelle? Teemu, sä palautat mua. Älä anna tätä. Teemu? Arvasin! Sä et tarvii sitä! Mä oon 100 kertaa parempi kuin Kalle. Amanda! Pahoillani. Se oli kaikki ihan mun... Ei se mitään. Se oli mun vika. Mun olisi pitänyt kuunnella sua. Älä syytä ittees. Mä olin hölmö. Mun olisi pitänyt tietää, miten paljon se juhla merkitsee sulle. No ei se juhla mulle nyt niin tärkeä oo. Oot sä varma? Joo. Kyse on kuitenkin perinteestä. No, mä en oo koskaan aikaa ollut mikään juhlia. En mäkään. Anteeks, kun mä en vastannut puhelimeen ja... Missä sä muuten olit? Mä en halua puhua siitä. Ei sun tarviikkaan. Mitä jos mä unohdettais tän päivän? Mielellään. Mä oon tässä muuten miettinyt... Ai sä oot ihan miettinyt? Joo, mietin nyt. Minä miettimässä. Kuka olisi uskonut? Ei varmaan kukaan. Minä. Mitä? Mä oon aina uskonut sinua. Tiiän. Mä lähden sun kanssa sinne juhliin. Aattele, mä oikeesti unoin sen kahvia. Ihan uskomaton. Oikeesti? Joo. Hei, mulla alkaa tunnin päästä yövuoro, niin... Haluaisit sä saattaa mut sinne? Joo. Joo. Haluatko tietää, missä mä olin? Ethän sä halunnut puhua siitä. No mä haluan sen vaan pois alta. Mä olin Teuvolla. Miksi? Kun mä piti puhua jollekin. Mut se oli tosi pelottavaa. Kaikki on nyt hyvin. Joo. Kiitos. Olen pahoillani, Kalle. Mitä? No siitä, mitä tapahtui viime kerralla. Ei silloin väliä, se tapahtui niin kauan sitten. Amanda kertoi, kuinka olit hänen tukenaan sen Teuvon luona tapahtuneen jälkeen.
Mä aloitin sen koko jutun. Itkä aloittanut, minä aloitin. Amanda on jo aikuinen ihminen, eihän minun pitäisi häntä enää pakottaa tänne tulemaan joka vuosi. Sähän oot hiljaa. Mikäs nyt noin hymyilyttää? Mä en vaan halua sekoittaa pakkaa, kun te tuutte niin hyvin toimeen keskenänne. Ethän sä nyt mitään sotke. No en, mutta... Kuka se on? Onko se Teuvo?